Turvaskanneri on laite, jolla löydetään kielletyt esineet ja aineet henkilön vaatteesta tai vaatteiden alta. Sitä käytetään Helsinki-Vantaalla, jos metalli-ilmaisinportti on hälyttänyt, niin tämän metallin etsimiseen tai satunnaistarkastusmenetelmänä. Matkustajan kannalta turvatarkastuksessa oleellisesti muuttuu se, että perinteisiä käsintarkastuksia tehdään vähemmän. Turvaskanerilla pystytään paikantamaan hälyttänyt kohta, jolloin tämmöistä kokonaisvaltaista tarkastusta ei enää tarvitse tehdä. Turvaskannerissa on havainnekuva, joka kertoo asiakkaalle, että missä asennossa tulee seistä ja missä kohtaa. Prosessin aikana turvatarkastaja ohjaa sitten asiakasta myös. Turvaskanneri toimii millimetriaaltotekniikalla, eli läpäisee päällä olevan vaatekerroksen, mutta ei ihoa. Se on täysin vaaraton ja ekakin hyväksymä laite. Se on täysin turvallinen raskaana oleville, tai jos on sydämen tahdistin tai joku muu terveydellinen syy, niin tämä on täysin turvallinen käyttää. Turvaskanneri näyttää turvatarkastajalle avatar-hahmokuvan, jossa sitten on merkitty tämmöinen hälyttänyt kohta. Mitään tietoja ei laitteeseen tallennu, ja asiakas näkee täysin saman kuvan, mikä turvatarkastajalle välittyy. Turvaskannereilla tuodaan prosessiin sujuvuutta, mukavuutta, mutta ennen kaikkea myös sitä turvallisuutta.